Ope nyt, vanha ja nuori, joilla onpi sydän tuori. A! ABC! Kirja! A! Krikola! Ja pari koepari hei! Hei! A! Ope nyt, vanha ja nuori, joilla onpi sydän tuori. Jumalan käskyt ja mielen, jotka taidat suomen kieleen. Lakise sielun hirmuttan, Kristus sen taas lohduttaa. Niin se tekee? Joo. ABC kirja. Lue siis hyvä lapsi tästä alku oppi. Ilman este! Joo. Pari kaippariin vetää. Hei! Viimeiset sanat, joo. Niitä muista elämässä aina, Jeesus sinun arvosi.